Talvirenkaan koti on luonnollisesti pohjoisessa. Nokia Renkaat valmisti maailman ensimmäisen talvirenkaan viimaan ja pakkaseen vuonna 1934. 2 vuotta myöhemmin pohjoisen talveen syntyi Hakkapeliitta, legendaarinen talvikelien voittaja. Alkuvuosista lähtien Nokian renkaiden huolellinen testaus ja kehitystyö on johtanut määrätietoisesti kohti turvallisempia ja luotettavampia renkaita. Nokia Renkaat testaa ainutlaatuisissa olosuhteissa Ivalossa, Suomen Lapissa. Arktisissa olosuhteissa kehitetään maailman parhaat talvirenkaat. No, ensinnäkin maantieteellisesti tämä on maailman pohjoisin testikeskus. Ja varmasti ratojen osalta ja kunnossapitokaluston osalta tämä on maailman paras testikeskus. Outdoor-talvikeskus. Testikuljettajan arki on kovaa työtä ankarissa oloissa. Talven aikana testataan yli 20 000 rengasta. Se tarkoittaa jatkuvaa toistoa, arviointia, syvää keskittymistä ja työlle omistautumista. Se on toi renkaan handling, niin kuin puhutaan, eli hallittavuus ja ajettavuus, niin ne on sellaisia asioita, joita ei voi mitata mittarilla, vaan silloin luotetaan kokeneihin testikuljettajiin, jotka ikään kuin fiilistelevät rengasta ja tekevät siihen korjausehdotuksia sitten tuotekehitykselle, ja tätä kautta saadaan mukavia, ajettavia ja turvallisia renkaita. Testikuljettajaksi kouluttautuminen kestää vuosia ja vaatii vahvaa ymmärrystä renkaan toiminnasta erilaisilla pinnoilla ja erilaisissa ajotilanteissa. Tuntumakuljettajien mielipiteet ja näkemykset täydentävät laitteiden ja koneiden antamia yksiselitteisiä lukuja, aikoja ja arvoja. Renkaassa on välillä todella pieniä eroja ja niistä pienistä eroista pitäisi katsoa vielä se parempi kuitenkin. Nokian renkaiden Ivalon testikeskuksessa simuloidaan talviautoilun ääritilanteita marraskuusta toukokuuhun yöllä ja päivällä. Testikuljettajat ja ratahenkilökunta toimivat luonnon ehdoilla ja armoilla. Lämpötilan vaihtelut ovat rajuja. Saman vuorokauden aikana lämpötila voi muuttua jopa 40 astetta. Keskitalvella kaamoksen mukanaan tuoma pimeys tuo kehitystyöhön omat haasteensa. Keväällä käydään jatkuvaa kamppailua kylmien öiden ja aurinkoisten päivien olosuhdeerojen kanssa. Kaamos omalla laillaan auttaa testaamista, koska kaamosaikaan yleensä on aika paljon tasaisemmat keliolosuhteet. Juurikin kun aurinkoa ei näy, niin se ei tule päivällä häiritsemään. Joka vuosi luonto jäädyttää testiradat ja päällystää lumiset tiet aina uudelleen ja uudelleen. Tämän ansiosta testiolosuhteet vastaavat todellisia ajo-olosuhteita mahdollisimman tarkasti. Täällä on 3 järveä, joita käytetään. Luonnonjäätä käytetään testaukseen. Sen lisäksi on rakennettu paljon maalle lumikäsittelyratoja ja tällaisia lumisuoria. Eli kyllä täällä monipuolisesti pystytään testaamaan talvirengasalusta loppuun. Pitorajojen uhmaaminen ja ylittäminen palvelevat kehitystyön tärkeintä päämäärää, turvallisuutta. Mikäli rengas toimii maailman vaativimmissa talvioloissa, se toimii kaikkialla. Nokia Renkaat testaa ja kehittää, jotta sinä voit edetä talviteillä turvallisesti, mukavasti ja huolettomasti.